Hei, olen Ulla Luhtasela, Nestlen pohjoismainen vastuullisuuspäällikkö. Tehtäviini kuuluu edistää Nestlen globaaleja sitoumuksia paikallisella tasolla koko arvoketjussa. Vuonna 2021 teimme Itämeri-sitoumuksen, liityimme BSAK:n Carbon Action-alustalle ja rakensimme kunnianhimoisen, mutta realistisen uudistavan viljelyn koulutusohjelman meidän suomalaisille raaka-aineiden viljelijöille. Uudistava viljely on nostettu todella tärkeään rooliin Nestlen globaalissa ilmastotiekartassa. Raaka-aineita hankitaan globaalisti ja tavoitteemme mukaisesti jo vuonna 2022 noin 7% raaka-aineista täyttivätkin jo nämä hankintakriteerit. Paljon on kuitenkin töitä vielä edessä, kun tavoittelemme 50% vuoteen 2030 mennessä. Nestlellä on Suomessa omaa ruoantuotantoa Turussa ja Juuassa, ja suuri osa meillä käytetyistä raaka-aineista on suomalaista alkuperää. Sen vuoksi haluamme ilman muuta varmistaa, että myös paikalliset viljelijät pääsevät mukaan viljelyä uudistaviin toimenpiteisiin. Viljelijät ovat lähteneet mukaan hankkeeseen vapaaehtoisesti, sillä uudistava viljely parantaa satovarmuutta sekä heidän toimintansa resilienssiä. Viljelijät ovat kuitenkin ennen kaikkea itse kiinnostuneita oppimaan lisää siitä, miten maan kasvukuntoa voidaan parantaa. Meillä on pitkä historia erityisesti lastenruoan raaka-aineviljelijöiden kanssa, sillä lastenruokalainsäädäntö asettaa meille tiukkoja laatuvaatimuksia. Olemme edistäneet uudistavaa viljelyä Suomessa erityisesti porkkanan, perunan, sipulin ja pasternakan kanssa, joka vie näiden tuotteiden laatukriteerit kokonaan uudelle tasolle. Nestlen Piltti lastenruoka lasipurkissa valmistetaan Suomessa, Turussa, ja myös sen tuotekehitys tehdään täällä Suomessa. Uudistava viljely on Piltille strategisesti tärkeä, sillä brändin tavoitteena on ollut aina kertoa avoimesti raaka-aineiden alkuperästä. Meillä on jo nyt kehitteillä uudistavasti viljelyistä kasviksista valmistettuja pilttilastenruokia, jotka saadaan markkinoille sen jälkeen, kun olemme voineet todentaa, että raaka-aineet täyttävät uudistavan viljelyn kriteerit. Vaikka ympäristöasiat ovat aina olleet Piltille tärkeitä, on uudistavan viljelyn siirtyminen askel siitä vielä eteenpäin. Kouluttamalla ja tukemalla viljelijöitä haluamme varmistaa sen, että saamme käyttämme laadukkaita raaka-aineita myös tulevaisuudessa. Meillä Nestlellä on useita projekteja käynnissä Suomen lisäksi myös muissa maissa. Voimme jakaa omaa Carbon Action -alustalta saamaamme osaamista verkostojemme kautta myös muihin maihin. On kuitenkin yhtä lailla tärkeää, että myös meillä Suomessa opitaan muilta kansainvälisiltä asiantuntijoilta ja agronomeilta. Tavoitteissa voidaan edistyä vain, jos työtä tehdään yhdessä ja laajassa mittakaavassa.